Siinä on päivän saalis. Siinä on 1100 grammoa, 1,1 kiloa kuhafileet. Hyvän kokoisia kuhia tuli ja löin ne filles. Ja sitähän on paljon toivottu sitä fileroas. Että fileroasin noita kaloja aina videolla, niin voidaanhan me filerataakin niitä. Pistettäpäs kuhafillet sinne ja ei siinä mitään. Haaki on ollut. Se on ollut heikko nyt tuo haavensyö. En tiedä, johtuuko se tuosta myräkästä vai mistä helvetistä se johtuu, mutta on se ollut onnetonta tuo haavensyönti. Mutta kuhaa. Tänään oli ihan meni uusille mestolle. Järven puolelle sitten kuhaa jahtiin ja siitä tullaan sitten katsoa nyt, että raakajaksohan siitä ei tule, mutta siitä tullaan nyt jonkunlaista jaksoa. No huomenna mä lähettää uudestaan, lähtee tuon kalakaverin mukaan, niin ehkä myös sitten tehdään semmoista raakajaksoakin kahdesta ja vähän kumppoakin katsoa nyt, mutta haokkeen olisi tarkoitus huomenna kanssa 4 tuntia koetetta kuhaa paikalla ja 4 tuntia haokke. Tasajako. Että katsotaan mitä tässä tullut, että eiköhän sitä jonkunlaista jaksoa suohajia. Vennestä on tosiaan nyt niin kuin näette, niin keskipenkki on pois. Elikkä sehän on nyt tämmöisessä heittolaventissa, mikä on puhtaasti kalastuksessa, niin ihan turha kapistus se keskipenkki, että sillä ei tiedä mitään. Se on tiellä vaan tässä. Vaan nyt on tilaa liikkua, heitellä. Ei tarvi. Kaksi tuo penkki riitti ja tuo, että mulla on maksimissa aina yksi henkilö, sitten jos mulla on kaveri, niin yksi on mukana, että ei tällaisen enempää tällä venneessä porukkata olekaan. Että minä en tykkää, kun on liikko. Joka puolella nunaamoja näkyy, niin ei se ole ennen se kalastaminen mukavaa, kun se pitää jokaisen nunaamoa katsella. Niin. Tuossa on nyt toinen väri tuosta rapaalla petouistimesta. On muuten hyvän näköinen. Tuohon jos ei haaki ota, niin sitten se ei ota mihinkään. Mutta odotellaan, kunhan nyt ruppas syömään kunnolla tuo haaki, että sieltä tieltä jotta, mutta ei nyt mitään kummasta vielä. Että tuossa mulla on sitten tuommoinen. Tässähän niinku mikä on perushomma idea, niin kaikki pitää olla niinku käeulottuvilla. Työkalut, sieltä löytyy kaikki pihit, vaakahommat, perhopuolta löytyy, siitä tieltä löytyy sitten kaikki haaki sankossa on mulla tässä niin mukavasti, niin siinä on kaikki uudet rapaalat, spinnerpaitit löytyy siitä, haakikumia, lippoja, sitten pintureita, sieltä haakipintureita löytyy. Pitkät rivit. Kaikki on mukavasti tässä. Tämä on niinku toimisto tavallaan, että tässä kun ollaan, niin kaikki löytyy. Kaiku on siellä. Siitä löytyy fileraspuukko. Vehti. Ja näen, että pitäähän niinku työpaikalla. Tämähän on minun työpaikka, ihmiset. Päivästä, joka päivä, niin minä vietän tällä aluksella 8 tuntia. Elikkä se on minun työpaikka. Työpaikalla pitää olla mukavat puitteet, pitää olla tavarat järjestyksessä ja käden ulottuvilla. Mutta ei sinne mitään, katsotaan, että minkälaista jaksosta saadaan sitten tossa. Ja matskuahan olisi jo yhteen jakso, mutta en mä vielä sitä. Mä katsotaan vielä huominen päivä ja sitten minä rupean sitä puntaroimaan, että mitä huomenna tulla ja mitä raakahommaa ja näin, tuleeko haukea huomenna ja näin poispäin, niin siitä lähdetään sitten miettimään näitä jaksoja, että mitä niitä ruvetaan tekemään. Mutta ei tässä mitään, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin, täältä tähän.